Luetaan yhdessä. Hyvä alkaa heti. Nyt katsotaan sanoja ja muotoja tarkemmin. Artikkelin pääsana on liikkua, eli kulkea, muuttaa paikkaa, asemaa tai asentoa. Tästä verbistä on helppo tehdä substantiivi, liikkuminen. Verbi nauttia vaatii mistä muotoa, eli elatiivia. Nauttia hyvistä vaikutuksista. Tämä on monikkomuoto. Voimme tunnistaa monikkomuodon, koska sanassa on monikon i. Yksikkömuoto on hyvä vaikutus. Minkä hyvä vaikutus tämä on? Liikkumisen hyvä vaikutus. Nauttiakseen on a-infinitiivin pitkä muoto plus omistusliite. Tämä muoto ilmaisee tarkoitusta, eli minkä takia me liikumme. Me liikumme, jotta voisimme nauttia liikkumisen hyvistä vaikutuksista. Tai voidaan sanoa helpolla kielellä, että me liikumme, koska haluamme nauttia liikkumisen hyvistä vaikutuksista. Tämän takia ei tarvitse treenata kovasti. Huhkia tarkoittaa samaa kuin ahertaa tai tehdä raskasta työtä ahkerasti. Pienikin lisäys liikettä arkeen virkistää koko ihmistä aivoista keuhkoihin ja niveliin. Jos lisäämme jopa vähän liikettä arkipäivään, se virkistää. Partikkelikin tarkoittaa myös tai jopa. Se korostaa sanan pieni merkitystä. Virkistää tarkoittaa stimuloida. Virkistää mitä? Koko ihmistä. Mistä alkaen? Aivoista. Mihin asti? Keuhkoihin ja niveliin. Huomaa, että kaikki ovat monikkomuotoja. Kaikissa on monikon tunnus i. Adjektiivi liikunnallinen tulee myös verbistä liikkua. Ensin muodostetaan substantiivi liikunta. Sitten lisätään adjektiivin johdin ll-inen. Liikunnallisempi on adjektiivin komparatiivimuoto. Milloin liikunnallisempi elämä on kaunis ajatus? Kun syksy on tulossa. Tullen on toinen infinitiivi, eli e-infinitiivi. Tämä muoto tarkoittaa, että jotkut tekemiset tapahtuvat samaan aikaan. Konjunktio sillä tarkoittaa samaa kuin koska. Lukemattomia hyötyjä on monikkomuoto lausekkeesta lukematon hyöty. Lukematon tarkoittaa, että sitä ei voi laskea. Tästä muodosta voit katsoa lisää videosta kielteisestä partisiipistä. Hyöty on joku etu tai apu. Se on aina hyvä asia. Mille se on hyvä? Sekä keholle että mielelle. Vallitseva on va-partisiippi verbistä vallita, eli hallita, dominoida, olla voimassa. Nykyään koronatilanne vaikuttaa jokaisen ihmisen elämään. Se hankaloittaa, eli tekee vaikeammaksi meidän suunnitelmia. Myös arki, eli tavallinen, jokapäiväinen elämä vaikeuttaa suunnittelua. Verbi saattaa tarkoittaa samaa kuin voida, olla mahdollista. Treenaaminen, eli treeni, voi jäädä pois, jäädä tekemättä. Silti ei tarvitse harmitella, eli pahoitella, olla surullinen. Sen sijaan, eli toisinpäin, on hyvä muistaa, että liikkuminen on aina hyödyllistä. Kannattaa
tarkoittaa samaa kuin on hyvä, se sopii. Lyhytkestoinen on sellainen, joka kestää vain vähän aikaa. Partikkelikin korostaa sanan merkitystä. Jopa lyhytkestoinen liikunta on hyödyllistä. Liikkeellä olo tarkoittaa olla liikkeellä, ei seisoa, eikä olla vain paikallaan. Hyödyllinen on samaa kuin tarpeellinen, edullinen, hyvä meille. Liikettä elämään voi lisätä pikkuhiljaa ja kevyesti. Kaikki lasketaan. Pikkuhiljaa tarkoittaa vähitellen, vähän kerrallaan, ilman kiirettä. Kevyesti, eli ilman painetta. Lasketaan on passiivimuoto verbistä laskea. Mitä lasketaan? Kaikki. Passiivilauseessa objekti on perusmuodossa. Sanat lyhyt ja kevyt kuuluvat samaan sanatyyppiin. Taivutusmuodoissa tulee e. Lyhyet, kevyet. Tutkimuksissa on todettu, jos olisi yksi tutkimus, sanassa olisi e. Tutkimuksessa. Tässä puhutaan monista tutkimuksista. Monikon tunnus i osoittaa, että tutkimuksia oli monta. On todettu on perfektin passiivimuoto verbistä todeta. Emme tiedä tarkasti, milloin tutkimuksia on tehty. No, mitä niissä on todettu? Lyhyetkin liikkumisjaksot vaikuttavat myönteisesti, eli myös lyhyt liikkumisen aika vaikuttaa positiivisesti. Huomaa sanan lyhyt monikkomuoto. Tässä sanatyypissä lisätään e, lyhyet. Partikkelikin korostaa sanan merkitystä. Myönteinen on sama kuin positiivinen. Mihin liikkumisen jaksot vaikuttavat? Esimerkiksi keskittymiskykyyn ja tarkkaavaisuuteen. Keskittymisen kyky on se, kuinka hyvin ihminen voi suunnata huomion ja ajatuksia johonkin tehtävään. Tarkkaavaisuus on huomion keskittäminen, tarkkana oleminen. Ilmaus muun muassa käytetään, kun ei sanota kaikkia esimerkkejä. Meillä on liikkumisen suosituksia. Ne kertovat, kuinka paljon viikossa työikäisten ihmisten pitää liikkua. Työikäisten on monikon genetiiviadjektiivista työikäinen. Tässä lauseessa on nesessiivirakenne. Subjekti genetiivissä, kenen pitää liikkua, työikäisten. Sen jälkeen on nesessiivi verbi tulee hän muodossa ja toinen verbi liikkua perusmuodossa. Ainakin tarkoittaa samaa kuin vähintään, minimi. No miten meidän tulisi liikkua? On kaksi vaihtoehtoa. Ensimmäinen on liikkua ainakin 2,5 tuntia viikossa reippaasti, eli aika paljon niin, että vaikka on vaikea hengittää, silti voi puhua. Adverbi reippaasti tulee adjektiivista reipas, eli pirteä, ahkera. Hengästyä tarkoittaa sellaista nopeaa ja syvää hengitystä, joka tavallisesti tulee treenin jälkeen. Hengästymisestä huolimatta tarkoittaa, että emme anna hengästymisen vaikuttaa puhumiseen. Toinen vaihtoehto on liikkua 75 minuuttia viikossa rasittavasti. Treenin jälkeen hengästyy niin paljon, että puhuminen on vaikeaa. Hankala tarkoittaa tosi vaikeaa tai epämukavaa. Rasittava on samaa kuin kova ja raskas.
Lisäksi lihaskuntoa sekä liikehallintaa tulisi harjoittaa ainakin 2 viikossa. Tämäkin on nesessiivi lause, mutta tässä ei ole subjektia. Emme tiedä, kenen pitää harjoittaa. Harjoittaa tarkoittaa tehdä toistuvasti, huolehtia, kehittää. Mitä pitää harjoittaa? Lihasten kuntoa ja liikkeiden hallintaa. Kuinka usein niitä pitää harjoittaa? Vähintään 2 viikossa. Kun lähtee liikkeelle, syke kiihtyy, verenkierto vilkastuu, hengitys tehostuu ja hermosto aktivoituu. Mitä tapahtuu, kun lähdet liikkeelle, eli alat liikkua? Silloin syke, eli pulssi, nopeutuu. Kiihtyä tarkoittaa kasvaa, voimistua. Verenkierto, eli verenkulku kehossa, myös nopeutuu. Hengitys tehostuu, eli tulee aktiivisemmaksi. Hermosto aktivoituu. Huomaa, että kaikki nämä verbit, kiihtyä, vilkastua, tehostua, nopeutua, voimistua ja aktivoitua, ovat intransitiivisia, eli niillä ei voi olla objektia. Liikkuessa verenkierto virkistyy myös aivoissa, mikä virkistää mieltä ja tehostaa esimerkiksi suunnittelu- ja päättelykykyä. Liikkuessa, eli kun me liikumme, veri kiertää nopeammin myös aivoissa. Se virkistää, eli stimuloi mieltä, tehostaa, eli tekee paremmaksi meidän kykyjä, esimerkiksi suunnittelun kykyä ja päättelyn kykyä, eli loogista ajattelua. Hyvä, jos monipuolinen eli erilainen liikunta tapahtuu säännöllisesti eli systemaattisesti. Sitten liikunnan vaikutukset voimistuvat, tulevat vahvemmiksi ja tulee myös uusia vaikutuksia. Kun me liikumme, uusia hermosoluja syntyy. Liikkuessa on e-infinitiivi. Tämä muoto merkitsee, että 2 toimintaa tapahtuu samaan aikaan. Viestintä eli kommunikaatio hermosolujen välissä tehostuu, eli tulee paremmaksi, kun me liikumme. Mihin se vaikuttaa? Esimerkiksi se vaikuttaa muistiin ja meidän kykyyn oppia uusia asioita. Liikkuminen lievittää eli helpottaa ahdistuneisuutta, masentuneisuutta ja stressiä. Ahdistuneisuus eli ahdistus on painostava tunnetila, jossa on pelkoa, huolta ja tuskaa. Masentuneisuus eli masennus on depressio. Liikkumiseen on helpompi totutella pienissä jaksoissa ja tutuissa ympyröissä. Verbi totutella tulee verbistä tottua. Se merkitsee prosessia, kun me opimme ja totumme pikkuhiljaa. Mihin on helpompi totutella? Liikkumiseen. Miten voi totutella? Pienissä jaksoissa, eli lyhyissä liikkumisjaksoissa, kun liikut vähän aikaa kerrallaan. Huomaa monikon tunnus i kaikissa sanoissa. Tuttu ympyrä eli ympäristö on esimerkiksi koti. Kun liikut vähän kerrallaan, voit kuunnella omaa kehoa. Tämä on predikatiivi lause, millaista kehon kuunteleminen on. Se on helpompaa. Milloin huomaat helposti, miltä liikkuminen tuntuu? Lyhyellä kävelyllä. Tässä lauseessa ei ole subjektia. Kuka vaan voi huomata, virkistääkö,
vai väsyttääkö liikkuminen? Myös seuraavissa lauseissa ei ole subjektia. Kenen tahansa kannattaa jatkaa, kuka vaan tarvitsee lepoa. Kannattaa tarkoittaa on hyvä. Se on pehmeä neuvo. Tarvitaan on passiivimuoto verbistä tarvita. Liikkumisen tulisi olla säännöllistä. Tämä on nesessiivi lause. Minkä pitää olla säännöllistä? Liikkumisen. Lauseen subjekti on genetiivissä. Liikkumisen täytyy olla myös sellaista, että kuormitusta eli stressiä ja painoa tulee lisää pikkuhiljaa, ei paljon kerralla. Haasteita eli vaikeita tehtäviä lisätään aina vähän kerrallaan. Esimerkiksi kävelylenkit voivat olla samanpituisia, eli kestää saman verran, saman ajan, mutta me voimme kävellä eri paikoissa, uudessa maastossa. Joissain paikoissa meidän on pakko pitää tasapainoa, eli me joudumme tasapainoilemaan. Toisissa paikoissa meidän on pakko kehittää liikehallintaa, eli me joudumme kehittämään liikehallintaa. Kävely on hyvää liikuntaa, mutta olisi hyvä lisätä muuta liikuntaa. Esimerkiksi olisi hyvä antaa lisää tehtäviä lihaksille ja kehittää notkeutta, venytellä. Jos jotain jäi epäselväksi tai haluat lisäselvennystä, kirjoita kysymykset kommenttikenttään. Nyt aivot käyvät jo kuumana, joten ylös, ulos ja lenkille.